Arttu Mättö, se on sitten neljäs kausi Tamussa edessä. Onnittelut sopimuksesta. Kiitos. Millaista tämä sun aika Tamussa on ollut? No oikein mukavaa, että hyvin on viihtynyt ja kiva on ollut, niin mikäs tässä jatkaessa taas seuraava kausi? Nyt on ollut harjoituksessa todella paljon pelaajia, kun sinne on tälläkin viikolla tullut lisää testipelaajia. Miltä se meininki siellä on vaikuttanut? No ihan hyvältä on vaikuttanut, että tosiaan tässä kohtaahan vielä paljon pelaajat vaihtuu, mutta koko ajan mennään parempaan päin. Niin, Liste tuossa kuvaili, että aika kovakin meno siellä on päällä. Voisiko sitä jopa verrata siihen toissa kauden meininkiin, kun kolmosesta haettiin nousua? No joo, on siinä paljon samaa, että paljon hyviä pelaajia, niin kyllä sitä voi verrata. Joukkueen rakentaminen näyttää aika hyvältä tässä vaiheessa. Miten pitkälle uskot, että se sitten syksyllä riittää? No kyllä mä uskon, että me tullaan edelliskaudelta parantaa ja saadaan paremmin pelattua sinne ihan syksyyn asti. Uskon, että hyvä joukkue saadaan kasaan. Niin, tässä on nousutavoitteistakin puhutaan. Onko sulla vielä haaveita sitten lähteä pelaamaan vaikka Tamu mukana ylempiin sarjoihin? No ei ikinä tiedä, mutta totta kai nousu olisi hieno saada ja se motivoi harjoittelemaan ja näin, niin sitä kohti tässä nyt mennään. Jes, kiitos haastattelusta. Kiitos.